sovi mun toi ryyppääminen. Eikö sulle sovi ryyppääminen? Ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Meitsi lähtee nyt hakemaan postista uuden gadgetin ja tää lazy motherfucka kärsii nyt vaan darrasta. Ei se ole darraa enää, kun on siitä jo 3 päivää, mutta tää on tämmöstä niinku jälkimain. I feel so lazy. Kaikki naurauksia torjut, mutta mä suuttuu enää. Pörk, pörk. Sä oot aina mennyt sen ohi. Oh my god, laitatko just noin kroksit jalkaan? Taas kroksit jalkaan ja menoksi. Nyt ollaan täällä kolarin saleessa ja metsikään nyt nykäisee sen paketin kämpille, niin päässään sitten tehdä unboxaus. En kehtaa mennä sinne, koska siellä ei saa kuvata. Siis en kehtaa kuvata siellä, koska siellä ei saa kuvata. Todi! Siinä se on. OnePlusalta tuli paketti. Varmaan jo arvaattakin mikä on. Mut mennään unboxaa tää ja katsotaan minkälainen härpäke sieltä tuli. Zzzt. Vaan takas. Tekee unboxaus. Tättädää. Salaisuus selviää. Valo kehiin. Ja muijat lehiin. Yes! Mikä vaiva oli tämän paketin hakemisessa? Me itseasiassa eilen kävin Kittilässä, se ei ollut siellä. Sitten me kävin Levillä, se ei ollut myöskään siellä. Sitten me kävin kaupalla, en löytänyt, mut kolarista löytyi. Mä oon nyt rullannut tän paketin kanssa niin ympäri Lappia, mut hei, minkä mä kerroin, tai en oo kertonut, mut nyt kerron, niin mehän rakastan kaikkia gadgetteja yli kaiken. Tässä on tämmönen kopterigadgetti, sitten kaikki mikä on niinku elektroniikkaa ja kaikkia liittyy niinku tämmöseen touhuamiseen, niin ai että meikälä sulaa sydän. Mut joo, nyt mä oon saanut paketin, jossa on kännykkä, ja mä pääsen nyt testaa, että minkälainen kännykkä sieltä paketista turskahtaa. Me ehkä tuossa jossakin vaiheessa jo kerroinkin, että mikä se on, mutta lähdetään aukeseen. Mä oon niinku sormet syyhyä ihan sikaan, että pääsee tämän kimppuun. Ei mutta kun paketti auki. Tää on lähetetty Helsingistä. Täällä pitäisi olla puhelin. Jännitys tiivistyy. Aivan iskemätön OnePlus Vitonen. Tää on aivan paketissa ja mulla on siihen mahtavat kuoret. Ja itse asiassa, mä vähän googlasin, niin tämä malli on semmonen, että mä oon testimenestyjä. Elokuun tekniikkamaailman puhelintestissä OnePlusalle 5 tähteä. Ja mä itse on niinku omppumiehiä. Niin saa nähdä miten tässä käypi, että joudunko mä nyt
OnePlussa äijäksi. Mutta pitäisiköhän mä alkaa vähän niinku aukoa, että mitä tämä on syönyt tämä laite. Mä oon vähän niinku jänskättää itseäkin ihan sikana. Ja tiedättekö muuten mitä? Mulla on mahdollisuus, niin me voin arpoa tämä. Ai jumaa, että on hieno. No oho, aivan tämmönen ohut. No niin, nyt päästiin tänne asetuksiin asti. Nyt minun pitäisi varmaan saada tämän suomea puhumaan, ettei mekälään ei käsitä näistä muuten mitään. Where are Norska? Ei, Suomi. Let's aloitetaan. Mä aloin nyt käyttää tätä ja minun pitää oikeastaan asentaa tämä nyt jollakin lailla kuntoon, että mä pääsen vähän testailemaan. Kauhean helposti on lähtenyt liikenteeseen, ettei tässä mitään niinku ongelmia ole ollut. Mutta me en haluaisi tähän nyt mitään omia tietoja alkaa laittaa, koska jos me tämä arpasen menemään, niin siellä ei ole sitten meikäläisen kaikki kuvat ja sun muut, niin... Ai saakeli! On muuten pikkasen hieno. Mä täytyy ihan niinku myöntää rehellisesti, että tämähän on melkein niinku iPhone. Täytyy ihan rehellisesti myöntää, että tämä liippaa aika läheltä iPhonea ja hintahan on puolet halvempi. Että 500 EGA oli tämän kapulan hinta vähän rapeat ja tuo iPhonehan mulla maksoi, se oli muistaakseni tonnin paikkeilla. Niin tässä joutuu nyt kyllä tosissaan miettiä, että hetkinen, että miten tää nyt Sampo muuttuu, kun se omppumiehestä ihan Androidin ukoksi. Sairaan hyvin kuvaatuna. Hei, me tajan tehdä nyt semmoisen jutun, että me lähden testaamaan tällä OnePlusalla nyt ottaa kuvia niin tästä meikäläisen kauniista vaimosta. Niin katsotaan minkälaista settiä siihen tulee. Mut pitää tuupata kaupalle. Hei babe siis. Moi. Sä oot täällä pimeydessä. Hyvin. Anything you desire. Okei. Saanko mä ottaa pari kuvaa sinusta? Hei, anna mä ottaa pari kuvaa sinusta. Anna mä otan, kun mä testaan uutta puhelinta. Eikö sulla ole ruoka imeytynyt? On, mulla vituttaa muuta sieltä. Okei. Palataan kohta. No niin, nyt on vitutusasiat käyty. Saanko me nyt ottaa ne kuvia? Mulla on ne työjut. Anna, mulla on uusi puhelin, mä haluan ottaa kuvia sinusta. Mä haluan laittaa sen mun pipon niin hyvän tuulinen. Mä haluan laittaa sen mun pipon päälle. Mä oon hyvän tuulinen. Tässä on tupla kamera. Niin mulla on tupla leuka. Se on kallis leuka. Upsista. Puujalkavitsit. Oi, tuosta tulee hyvä kuva. Kassu. Vittu, sä sanoit, että mä oon just läskiksi. Eihän mi sanonut. No eihän mi sanonut. Mun kuulun kallilla on ruokittu tuokin leuka. Eihän mi sanonut. Se itse murjoit vitsiä sitten ja mie vain yhdyin siihen. Noni. Tää on ihan sikaan hyvää tää puhelin. Ei sitten pääse mihin. Tuuks? Oho, otan kuvia. Niin, mun täytyy tehdä töitä. Joo, mene nyt hetkeksi. Parhaillaan tehdään töitä. Otetaanko selfie? Käytä kauneustilaa. Mä otan kuvan itsestäni. Kauneustilalla. Aika makea, täällä on kaikkia säätöjä. Mä katon. Mäkin haluan kauneustilaa. Onks tää nyt kauneustilaa? Ennen saanut... Se on paljon parempi kamera kuin mun kamerassa. Mä haluan tän. No et sä nyt sitä voi. Nää värit on jotenkin liian nyt. Onks tässä nyt kauneustila? Ei varmaan. Laita kauneustila. Mitä mä oon tehnyt? Kohan kato miten näkyy kaikki. Voiko sen ottaa vaan niinku tästä? Mm. Minkin tukka näyttää kauhean lyhyen. Tossakin siin. Laita duckface. Joku näin. Eikö se oo aika soiva luuri? Niin mä kuullu sen soiva. Ei mut siis niinku hyvä luuri. Tässä tulee ihan sikahyviä kuvia. Kato. Se on tekniikan maailmassa voitti vertaan. Osaatko sä käyttää tätä muuta kuin ton kameran? En mä sitä, kun mä just niin saisin. Miks tässä sun kortti sisällä? En. Miks tässä on kosti ollenkaan? En. Tosi ohkainen. No joo. Virtsikka. Häh? Virtsikka. Mut hei, tämmönen unboxaus tänään. OnePlus 5 tekniikan maailmalta 5 tähteä. Ja haluaisitteko, että mä pistän tämän arvonta? Tämä 500 euron kapulla. Meinaan. Joo. Minä pistän tämän arvonta. Niin mihin laitetaan? Jos YouTubeen ilmestyy yhtäkkiä kymmeniä tuhansia seuraajia, niin minä arvon teidän kesken. Muuten ehkä Insta tai Facebook tai Snap. Sillä kaikissahan me ollaan. Nyt se voisi mainostaa sitä omaakin Insta. Joo, mutta siinä Insta-hommassa nyt sitten kun sä arvot tommosen ja mun Insta-pakettiarvonta oli tämmönen, niin tää on vähän kämänen. Hän on Instagramissa kauppiarvoa. Niin on. Hiluavaille 10 000. Please. Kollatkaa.
Miten ne saa? Nyt vain sitten kauhean ylimakeasti nyt kerro niitä, että laittakaa kommenttia tuohon alle. Komma tuohon alle. Mitä muuta? Ei mitään. Sayonara. Sayonara. Sayonara, bitches.